Jääkiekon puhustudio. Täällä puhutaan Sihvosen Petterin kanssa tällä kertaa Mikko Koivusta ja siitä, että nyt näyttäisi siltä, että Koivu aloittaa TPS-paidassa jo torstaina Ilvestä vastaan, kun tulee vähän juhlaotteluja ja näin poispäin ja nostetaan TPS:ssä vähän muutenkin sitä hegemoniaa ylemmässä Turussa, niin Suomen kovin lätkänpelaaja, voiko sanoa näin, tuli nyt sitten Turkuun? Ei siitä kahta sanaa. Mikko Koivu on tällä hetkellä paras suomalainen jääkiekkoilija. Mikä siitä tekee? Mikä on, jos pitäisi yksi ominaisuus nostaa esiin, niin mikä tekee Koivusta parhaan? Koivu pystyy suorittamaan semmoisella huipputasolla illasta toiseen. Et se on nähty NHL:ssä ja se on nähty Leijonissa. Et harva pelaaja on näin suoritusvarma. Tämä jotenkin sitten vielä siihen suoritusvarmuuteen liittyy se, että hän osaa voittaa, ei ainoastaan halua voittaa, koska ainahan me puhutaan siitä, että Koivun tahto on niin kova, että se menee seinästä läpi, koska häntä on tavallaan kasvatettu ihan jo kotonakin niin kuin voittavaksi tuotteeksi, ihan pienestä pitäen. Mutta siihen vielä se, että hän löytää ne keinot, ettei ainoastaan se ole sellaista väkipakonomaista niin kuin haluamista, vaan että sitten löytyy myös sitä järkeä sen voittamisen saralla, niin se on mun mielestä, mikä tekee Mikko Koivusta Mikko Koivua. Joo, ja toi tuotesana sopii mun ajatusmaailma Mikko Koivusta sikäli, että kun katsoo sitä Mikko Koivun sanotaan teknistä repertuaaria, niin siellä ei ole oikeastaan yhtään mitään turhaa, vaan ne on niin kuin tarkoituksenmukaisia, suorastaan niin kuin ne olisi suunnitelmallisia, suunnitellusti tehtyjä harhautuksia ja liikkeitä, ja niitä on sitten treenattu ikään kuin, että ehkä Mikko Koivun ei päde edes, toki hänkin on ulkokenttien kasvatti jossain määrin, mutta vielä enemmän sellainen, että kun on päätetty, että se on se yksi sivulleveto tosta, niin sitten se on se yksi sivulleveto. Niin ja siis eihän Mikko Koivu ole jääkiekkoilijana mikään huippulahjakkuus. Siis eihän hänellä ole ollenkaan annettu samanlaisia eväitä käyttöön kuin vaikka Saku Koivulla. Puhumattakaan nyt sitten maailman muista huippusenttereistä NHL:ssä, niin ne on kuitenkin, siinä menee sitten vielä niin kuin sanotaanko tuommoisen huippuluokan pelaajan ja sitten supertähtipelaajan ero, että ne jätkät, ne lentää sieltä kentällä, kun taas Koivulla se on vähän sellaista, se tiedät varsin hyvin, miten hänen luistelunsa, joka on mennyt huikealla tavalla eteenpäin vielä aikuisen siellä, mutta onhan siinä hirveä ero maailman huippuun nähden kuitenkin. Niin, kun näin sanot, niin tämä niinku alleviivaa sitä Mikko Koivun hyvyyttä, että ilman semmoista maagista luistelua, se on ok on se luistelu, mutta se ei ole missään tapauksessa hyvä ja siitä huolimatta hän pystyy pelaamaan näin hyvin, niin se kertoo henkisistä ominaisuuksista, kertoo siitä, että hän kykenee sen tietyn pelin pelaamaan missä olosuhteessa tahansa, ketä vastaan tahansa. Nyt se on todella mielenkiintoista nähdä, kun siellä on Lauri Korpikoski, Petteri Nummeli, Mikko Koivu samassa kopissa, että kun kuitenkin TPS-pelaajat oli tässä alkukaudesta, niin kyllä siinä vähän oltiin pelailemassa. Että no, voi olla myös, että ei enää kiinnostanut tehdä töitä Pekka Virran eteen missään määrin, mutta siinä kuitenkin puuttui sellainen drive, mikä mun mielestä pitäisi aina olla, kun sä puet pelipaidan päälle. Se saattaa olla romanttinen lähestymiskulma urheiluun, mutta aina kun sä puet pelipaidan päälle, niin se on se juhlapäivä. Se on se tavallaan, se kaikki muu on sille ehdollista sille pelipäivälle, niin TPS:llä ei ole mun mielestä tähän asti niin kuin silleen ollut vielä pelipäiviä erottunut sieltä jostain massan keskeltä, että se ei ole räiskynyt se joukko. Ja nyt tällainen Mikko Koivun saapuminen, niin mä uskoisin, että se laittaa hännän heilumaan aika vahvasti, varsinkin nuorten pelaajien saralla, että ei tosta enää johtajuushan tosta ei mene enää kovemmaksi. Joo, siitä tuli myös semmoisia niin kuin pelaajahankintavirheitä kauden alussa, että esimerkiksi tämä Lokke on ihan lapainen yhden suunnan pelaaja, Koskiranta ei ole mikään maaginen sentteri ja tavallaan sitten se kentällä tapahtunut suorittaminen, niin se on sitten monesti yksi yhteen sen kopin hengen kanssa tavallaan. Ja tällä saralla Tepsillä oli ongelmia, mutta nythän tässä tapahtui niinku ihan täydellinen keikkaus, että kun tulee kaksi niin huikean luokan johtajaa, mitä on Petteri Nummelin ja Mikko Koivu. Se on mielenkiintoista, että nythän otetaan kuitenkin Koivulta vähintään hattutemppu joka ilta, koska hän on Mikko Koivu. Mutta se kuitenkin pitää muistaa, että Koivuhan ei ole ikinä ollut pisteiden tekijä. Hän ei ole ikinä ollut semmoinen supertähti. Se on viimeksi pelannut piste per peli Tepsin A-junnuissa kokonaisen kauden. Siinä on mun mielestä kaikista oleellisin tavallaan perspektiivi, mutta se mitä hän voi tuoda Turkuun, niin on se ihan perus jääkiekon pelaamisen taito ja se, että hän tietää, miten missäkin tilanteessa pitää toimia sen niin kuin tavallaan ehdoilla, että se joukkue voittaa sen ottelun, niin siitä parempaa pelaajaa todennäköisesti, jos lyötään ihan niin kuin riviin kaikki maailman jääkiekkoja, niin sitä parempaa pelaajaa TPS ei voi saada. Ei voi saada, ja sitten vielä oman kylän poika. Ja mä otan vielä kantaa tohon, että myös se hyvyys mitataan siinä plus-miinus-tilastossa. Ja mä väitän, että silloin kun on etenkin kovat pelit käsillä, niin Mikko Koivu voittaa sen oman viisikkonsa pelin tärkeällä hetkellä. Ja se on yksi näitä suuruustekijöitä Mikko Koivun suuruus. Niin mä en siis ihan hirveästi plus-miinus-tilastoihin kumara, enkä mä itse asiassa pidä sitä hyökkäjä osalta, kun tilastoi yhtään minä, mutta se, että kolmannen erään suoritukset periaatteessa, se kun muuttuu, kun aletaan kairaamaan niitä 2-2 tasapelejä, 3-2 voitoiksi ja näin poispäin, niin silloin saa hakea mun mielestä Mikko Koivua kovempaa
ratkaisijaa tai semmoista, niin kuin, joka se ei välttämättä itse ratkaise niitä pelejä, niin kuin ehkä joku Jevgeni Malkin tai kumpi, mutta se tekee sen tarvittavan sysäyksen siihen ratkaisun suuntaan, että sitten joukkueesta tulee voittava, niin se on mun mielestä kaikista. Sitten vielä yksi kysymys. Kuinka tärkeä statement tämä on tavallaan niin kuin TPS:n uskottavuuden nimissä tämmöinen, että sinne tulee Suomen paras jääkiekkoilija? Onhan se tosi hieno asia Tepsin kannalta, ja silti mä otan huomioon myös sen oireellisen asian tässä, että tietyllä lailla tämä ajoittu nyt sitten, tahdottiin se, tai tuli se sitten tahtomattaan, mutta että ehkä ei siinä ihan ole savua ilman tulta, että Mikko Koivu tulee heti sen jälkeen, kun Pekka Virta on saatu sivuun. Et mä näen tässä myös tämmöisen pelin poliittisen ulottuvuuden, ja se sinänsä ei ole kunniaksi Tepsille, ei Mikko Koivulle, ei Jukka Koivulle, että olisi ollut oikeastaan niin kuin hienoa, että Mikko Koivu olisi tullut jo silloin, kun Korpikoski tuli sisään. Että tämmöistä pientä veivaamista mä näen tässä. Jos nyt menisi pyörimään Aurajoen rannalla ja kysymään, että otatko Pekka Virran vuodeksi vai Mikko Koivun kuukaudeksi, mitä turkulainen sanoo? No, turkulainen amatööri sanoo siinä kohtaa, että tietysti Mikko Koivu, mutta että mä en sanoisi niin ammattilaisen. Okei, mutta kuitenkin arvioidaan vielä jonkinnäköistä niin kuin siitä, että TPS on kuitenkin vielä tuota, sarjataulukossa SM-liigassa on vielä toiseksi viimeisiä, niin alkaako tämä nyt konkretisoitumaan tämä, että siellä on Koivu, siellä on Nummeli, siellä on Korpikoski ja kumppani, niin alkaako tämä nyt näkymään vähitellen siinä, että se TPS nousee sieltä kellarista kyllä ylös? Kyllä se tulee näkyä sarjataulukossa. Kiistatta, kun on näin hyvistä pelaajista kysymys. Siellä on uusi valmentaja, joka inspiroi hetken, että oikeastaan Tepsin kohtalon kysymys on nyt sitten se, että kuinka NHL:n työsulku jatkuu. Niin. Jos se jää kovin lyhyeksi, niin TPS:hän sitten tavallaan se on niin kuin lammas, jolta keritään ne karvat ja se on yhtäkkiä alastomana siinä. Niin. Sitten taas, jos se jatkuu pidempään, niin olen ihan varma, että TPS alkaa pikkuhiljaa nousta sieltä pahnan pohjimmaisesta ylöspäin. No niin, eli Mikko Koivu ottaa Turun haltuunsa siinä torstaina sitten Ilvestä vastaan. Ja tosissaan siitä ei nyt sitten suomalainen jääkiekko ihan hirveästi enää paremmaksi mene, niin menkäähän Sankoon joukoin katsomaan, kun kapteeni tulee takaisin TPS-paitaan. Kiitoksia seurasta.